Erkki Lähteenmäki, tervetuloa. Kiitoksia. Sinä olet Sähkö-Lähteenmäen perustajan ja toimitusjohtajan Iivari Lähteenmäen pojanpoika ja Iivarin seuraajan Jukka Lähteenmäen 4 lapsesta nuorin. Näin on. Yhteys on siis aika selvä ja suora. Ja Iivari ja Jukka Lähteenmäki, legendoja molemmat, Paimiossa etenkin. Minkälaista on ollut olla legendojen sukua, legendojen jälkipolvea? No kyllä se isoisän Iivarin legendius, se kävi jo nuorelle pojalle selväksi. Isä nyt oli isä. Tämä on myös myöhemmin tietysti vähän saanut lisää perspektiiviä. Kyllä ja muutenkin Paimiossa nyt pienessä pitäjässä varttuneena, niin kyllä se nyt tuli selväksi, että etenkin Iivari oli semmoinen iso tekijä ja isä myös totta kai. Mutta legendoina heitä ajatteli isoisänä ja isänä. Sinulle ennen kaikkea sitä. No miten se yrittäjyys ja liiketoiminta, miten ne näkyy esimerkiksi kotona? No ne näkyy nyt siinä, että isä oli aika paljon töissä. Että kyllä, totta kai hän oli kotona ja kyllä meistä huolta pidettiin, mutta se tuli jo aika nuorena, jäi mieleen, että kyllä isä aika usein kävi viikonloppuna molempina töinä vähän töissä ja otti toki meidätkin joskus mukaan, mutta töitä tehtiin kovasti. No mä tuossa mietin tänne ajassa, että mitä niitä ensimmäisiä muistoja, mutta tämä ensimmäinen taitaa olla hyvin tyypillinen pikkupojan muisto. Silloin aikana asuttiin se vanhan konttorin naapurissa ja Iivarin naapurissa, niin firmalla oli semmoinen Morris Mini-pakettiauto, joka oli mun mielestä äärettömän hieno. Siinä oli firman nimi Sähkö-Lähteenmäki. Pääsitkö se kyytiin? Kyllä mä muistan joskus kyydissä olleen. Tai livahditko kyytiin? Ei, en tunnusta mitään. Selvä. Millaiset muistikuvat sulla on isovanhemmistasi, Iivarista ja Annista, heistä yhdessä tai erikseen tai miten vaan? Iivari oli semmoinen, mulle hän näyttäytyi semmoisena isona, lempeänä jättiläisenä. Että oli semmoinen, siinä vaiheessa kun oltiin jo koulussa, niin oli semmoinen rituaali, että todistukset käytiin näyttämässä. Alkuvuosina Iivari tykkäsi niistä enää, mistä mä taas niin tykännyt, mutta vanhemmiten siitä sitten luovuttiin. Mutta nenänniston jälkeen niin yleensä todistuksen kun näytti, niin sai karamellia ja vanhemmiten sitten taisi olla joku pieni setelikin mukana. Tuliko muuta palautetta todistuksista kuin karamelli tai no, nehän oli aina hyviä. Selvä. Sitten kelpas näyttää. Annihan oli tarinoiden mukaan hyvin tämmöinen tarkka, vahvatahtoinen ja huolellinen ja asioita eteenpäin vievä hahmo. No siis näin minäkin olen kuullut, mutta kyllä siinä vaiheessa, kun minä olin mukana, niin kyllä Anni oli silloin jo aika hauras että mä olen niin kuin tässä suhteessa ihan muiden tietolähteiden varassa itse. Tarinan mukaan Jukka Lähteenmäki piirsi yrityksen ensimmäisen logon, jossa oli kiekurainen kaapelikieppi. Onko sulla tarinasta havaintoa? Siis olen sen kuullut. Se on täällä, se on se ensimmäinen Kyllä, logo. se on. Siitä se sitten lähti muokkaantumaan, mutta se on toi taiteellisesti, kiemuraisesti tehty ja laadittu. Se on hieno logo. Sitä itse asiassa hyödynnettiin sitten aikanaan, kun firma oli myyty ja meillä oli näitä perheen sijoitusyhtiöitä ja me tehtiin vähän omaa logoa, niin sinne sähkömonttori muuttui vähän tämmöiseksi pukumieheksi, mutta siinä oli se sama kiekura. Se jäi kulkemaan. Joo, kyllä. Mukana. Millaisena sä näit Jukan isänä ja yritysjohtajana? No kiireisenä, paneutuvana, että kyllä eihän koskaan niin kuin ilmaissut, että nyt pitäisi hänellä antaa työrauha. Se jo teki aisti, että antaa olla näin. Mutta kyllähän mielellään niin kuin antoi meidän tulla sinne ja pyörijaloissa, kunhan ei kauheasti mitään hässäkkää aiheutettu.
Aika usein piipahdit siellä. Kyllä. Minä pidin niistä visiteistä. Siellä oli, varsinkin sitten kun tuli uusi konttori, niin siellä oli tilaa mellestää ja juoksenella ympärinsä. Epäilemättä. Sitten ehkä ihan muutama vuotta myöhemmin, niin kun vähän vartuit, niin sä aiheutit hyvin hauskoja ja ikimuistoisia hetkiä SLM-läisille, kun piilottelit tavaroita ja sitten niitä etsittiin. Tai sitten sä säikyttelit ihmisiä ilmestymällä kulman takaa tai jonkun pensaan takaa ja hihkaisemalla pöö. Sekä sinulla että meillä oli varmasti hauskaa molemmilla. Ja sitten todettiin siihen vaan, että no, se oli se Erkki. Muistatko sä itse näitä jekkuja ja millaisia muistikuvia on niistä? Se oli varmaan hauskaa. Kyllä mä muistan, että näitähän tehtiin sitten, kun mä olin vähän vanhempana jo vähän palkkalistollakin siellä kesätöissä näitä postipoikana, niin musta tuntuu, että isä oli ainakin sitä mieltä, että ne ei kuulunut toimenkuvaan. Mutta muuten tuntuu, että se vastaanotto oli suht ymmärtäväistä siellä. Sitten kun olit kesätöissä, niin 70-luvulla, 80-luvullakin, että minkälaisia oli, mitä sä teit? No siis mä aloitin, nyt mä en muista tarkkaa vuotta, mutta se on ollut varmaan 70-luvun puolivälissä ne ensimmäiset kesäviikot. Mä olin siellä postituksessa, jaoin sitä sisäpostia lähinnä, minkä jekkuilulta nyt ehdin. Mutta se olikin mukava, koska siinä oppi sit tuntemaan ihmisiä ihan nimeltä ja yhdistää nimet ja kasvot. Että siitä oli sit hyöty jatkossakin, että oppi tuntemaan ihmisiä. Siltä ajalta mulla on täällä todistusaineistoa, että isän jäämistöistä löytyy pari kellokorttia, jotka on vajaita viikkoja, että ne täytyy olla niitä alkupään työsuhteita, jolloin ei varmaan ollut koko viikko ja työaikakin olisi loppunut 2, mutta punainen luku taitaa merkitä, että ne on leimattu vähän ennen aikaa. Tuollaiset kortit on meille kaikille tullut hyvin tutuiksi ja itse kukin olemme saaneet niistä palautetta kyllä aikanaan, että ne on arvokkaita muistoja noin. Ja siinä näkyy Jukka Lähteenmäen käsialalla kirjoitettuna sun nimi, niin kuin hänen käsialansa, hänen nimikirjoituksensa esimerkiksi, tai hänen kuittauksensa, niin mehän käytimme siitä nimeä Koukku. Se on Jukan koukku ja se jollain tavalla jo näkyy tuossakin niin kuin yhtenä osana siinä, mutta se oli koukku silloin. Ja jos oli koukku, niin lasku oli hyväksytty tai niin silloin Jukan koukku piti olla, että asiat oli hyväksyttyjä. No kun sä tulit töihin tonne, niin halusitko sä tulla omasta aloitteesta vai tulitko sinä perinteen ja suvun velvoittamana vai isän määräyksestä? No ei mulla ainakaan sellaista muistikuvaa, että olisi pakotettu. Vaan kyllä siihen suht vapaaehtoisesti tultiin, koska sillä oli mahdollisuus myös tienata vähän taskurahaa. Isältä jäi aikamoinen kokoelma tämän mittaisia lyijykyniä. Ne on ikimuistoisia ne lyijykynät, että hän saattoi tulla tämmöisen pätkän kanssa joskus ja tämäkin on vielä käyttökelpoinen. Juuri näin. Kun sä nyt katsot taaksepäin, niin mikä lienee ollut Sähkölähteenmäen vauhtiin pääsyn ja kasvun taustalla? Mikä on antanut sen vauhdin tai mistä se on saatu? Yksi tekijä varmasti oli, että kyllä isäni oli kasvuhalunen ja riskinottaja. Ja varmasti hänellä oli sitten ympärillä semmoinen ryhmä ja tiimi, jonka kanssa sitä oli sitten helppo toteuttaa. No sitten tuli kuitenkin sitten semmoinen vaihe, jolloin Sähkölähteenmäki oli kaupanteon kohteena. Ja perheyhtiö myytiin Asealle 85. Millaisena sinä muistat ja koit perheyhtiön myynnin Asealle? Et sä seurasit sitä kuitenkin niin kuin perheen sisältä ja niin sanotusti sisäpiiristä. Ja miten se vaikutti teihin ja sinuun ja mitä se muutti?
Joo, että kyllä niin kuin osallistuimme tietysti lapset kaikki myös päätöksentekoon, kun oltiin siinä vaiheessa osakkeenomistajia, mutta että kyllä sitä yhdessä toki käsiteltiin ja juteltiin ja ennen kaikkea tietysti isän kanssa. Että oli se sitten lopulta yhteinen päätös omalla tavallaan raskas molemmille tai kaikille osapuolille, mutta isälle tietysti raskainta, vaikka hän sen vapaaehtoisesti lopulta teki, mutta kun näytti siltä, että ihan semmoista halukasta jatkaa ja ei omasta porukasta löytynyt, niin sitten koettiin ja hän koki myös, että tämä nyt on sitten ehkä paras ratkaisu. Ja uskoakseni hän näki myös, että ostaja on firmalle hyvä myös jatkossa, että tämmöisen ratkaisun päätyttiin. Mutta kyllä se sitten omassa elämässä se ei niin paljon muuttanut, kun mä jatkoin opiskelijana, mutta kyllä sen huomasi, miten iso pala niin kuin isän elämästä tavallaan. Ei nyt sano, että häipyy, koska hän nyt siinä oli hallituksessakin vielä, mutta valtava muutos. Mm. Oliko sulla havaintoja siitä, miten henkilökunnan reaktiot, miten ne näkyivät tai vaikuttivat tai miten ne näkyivät Jukassa? Eihän niistä puhunut, mutta kyllähän varmasti niitä aika paljon mietti ja että miten hän niihin sitten reagoi, koska siellä oli tietysti niin paljon semmoisia pitkältä ajalta tuttuja työntekijöitä ja muutenkin varmasti hän koki vastuuta koko henkilökunnasta, mutta ei hän niistä koskaan ottanut niin kuin puheeksi meidän kanssa. No miten Sähkölähteenmäen matka sun nähdäksesi jatkui sitten ASEAN ja APPn katon alla? No siis mä näin sen kyllä mielenkiintoisena kasvutarinana ihan niin kuin, eiköhän tämä ollut tämmöinen win-win situation, että kun asia tuli sitä kautta Suomeen, heti perään tuli Strömbergin kauppa. Satuin olemaan silloin ASEAlla kesätöissä seuraavana kesänä Westerosissa ja tämän mun pomo eli talouspäällikkö tuli kertomaan uutiset, että ASEA ostaa Strömbergin, että eikö olekin hyvä uutinen. Ja mä olin sitten vähän nuorena opiskelijakloppina vähän epävarma, niin varmaan. Niin talouspäällikkö huolestui, että onko se huono uutinen. Mä ajattelin, että ei se on varmasti ihan loistava uutinen. Ja sellaiseksi se muodostui. Että se mitä niin kuin kauppaa tehdessä silloin, yrityskauppaa tehdessä ei tietysti tiedetty, mutta siellä oli tämä lama tulossa ja kyllä mä olen sitä mieltä, että firman kannalta se olisi ollut varmaan vielä vaikeampi sitten perheyrityksenä kohdata, että siinä mielessä kauppaa voi pitää kyllä ihan onnistuneena myös yrityksen ja sen henkilökunnan kannalta. Sä teit kauppakorkeakoulussa kyllä sitten myöskin gradun, eli opinnäytetyösi, ja kuinka ollakaan Sähkölähteenmäestä, niin miten sä siinä sitten, miten sä päädyit siihen valintaan, miten sä analysoit sitä Sähkölähteenmäkeä siinä, ja sitten vielä se, että miltä sinusta tuntui käsitellä ikään kuin omaa perheyhtiötä opinnäytetyön aiheena? No joo, kyllähän siinä mielessä, koska sitten oli jo firma myyty, mutta tavallaan pääsi haastattelemaan tuttuja ihmisiä ja sitten aina miettiä, että onko hänen nyt liian kilttejä antaessaan lausuntoja. Mutta ihan siis aiheenihan oli yrityskulttuurivaikutus budjetointijärjestelmän toimintaan ja siltä vinkkeliltä asiat käytiin läpi ja minulle muodostui kuva Sähkölähteenmäestä silloin, että siellä on ollut niin kuin tämä, että budjetointijärjestelmäkään ei ollut niin kuin julmasti ylhäältä alas, vaan että sitä on niin kuin ihan aidosti rakennettu niin kuin kaikki tasot huomioiden. Että siinä mielessä mulle muodostui oikein hyvä kuva. Minkälainen yritys Sähkölähteenmäki oli silloin, kun se oli niin kuin ihan itsenäisenä ja ulottui sinne APP-aikaan saakka? Minkälainen se oli? Miten sitä johdettiin? Mulle on muodostunut kuva, että sitä johdettiin hyvin tällainen niin kuin osallistuttavasti, että ei autoritäärisesti. Näin tämän gradutyönkin yhteydessä ainakin mulle haluttiin kertoa, että mikäpä minä olen sitä kyseenalaistamaan. Mutta kyllä mulla on muodostunut vasta oikeastaan jälkikäteen,
kuva siitä, että miten hieno yritys Sähkölähtemäki oli ja miten paljon, mitkä kaikki asiat siihen on vaikuttanut. Oikeat hienot rekrytoinnit ennen kaikkea varmasti. Minkälaisena sinulle näkyy ja tuntuu Iivarin henki? No se on siis välittynyt näiden eri kesätyöjaksojen siellä postituksessa, varastossa ja sitten siellä toimiston puolella muuten, niin mun mielestä se on välittynyt sellaisena yhdessä tekemisen meininkinä. No, mikä on Sähkölähtemäen merkitys tänään? No minulle ja varmasti perheelle se on osa historiaa, osa hienoa historiaa, mutta että se, miten se on jatkanut kasvua, niin sehän on ollut luonut enemmän ja enemmän työpaikkoja ja osaamista ympärilleen. On jatkanut kasvua ja ollut elinvoimainen, koska mä uskon, että se ydin sieltä on varmasti välittynyt, vaikka tässä on neonvalot katolla vaihtunut, niin näin haluan uskoa. Paimio ja sähkömuseo, Sähkölähtemäki, ne ovat edelleen lähellä sydäntä vai kuinka? Ehdottomasti. En ole pitkään asunut enää Paimiossa, mutta kyllä mä koen itseni paimiolaiseksi. Kotiseuturakkaus siinä mielessä niin suurella liekellä kuin se isässä palo, niin ehkä on vaikea yltää, mutta kyllä se on myös tullut perintönä. No miten sä haluat ja miten niin tämä sun taustaperheesi, Lähteenmäen perhe, niin miten sä haluat siirtää sitä sähkölähteenmäkeläistä viestikapulaa eteenpäin? Miten sitä viedään jatkossa eteenpäin? No mä koen, että sitä on nyt erittäin hyvällä tavalla tehty tämän sähkömuseon piirissä ja näiden talkoolaisten kautta, jolla on se enemmän se hands-on kokemus siitä pidemmältä ajalta. Että sitä kautta se todellinen kokemus mun mielestä siirtyy. Ja sitä mielellään ollaan tukemassa jatkossakin. Mitä haluat sanoa saatesanoiksi? Kiitos sähkölähteenmäkiläisille. Kiitos Erkki Lähteenmäki. Kiitos.